Illalla alkanut hiljaisuus linjalla jatkui. Kuu paistoi kirkkaasti pilvettömältä taivaalta. Valaisten valoitaksi vähäpuisen rintama-alueen. Päivän vaihtuessa uudeksi. Vuoden 1941. Lokakuun 3. päiväksi, joka oli perjantai. Vuohtjärvelle edenneen komppanian harvaan miehitetty linja oli kapealla harjanteella. Linja alkoi harjanteen yli kulkevan Suojärvi-Muntijärvi maantien vasemmalta puolelta. Jatkuen tien oikealta puolta kaartuvaa harjannetta pitkin Muntijärvelle päin. Ollen linjan oikeanpuoleinen sivusta suunnilleen maantien suuntainen. Ja siitä 70-80 metriä etäällä. Jollakin lailla L-kirjainta muistuttavan linjan edessä, ei kovin loivana, laski tasainen nummimaasto, jossa talvella kaadettujen kuusitukkipuiden latvoja harvassa kasvavien mäntyjen seassa. Harjanteen ylittänyt maantie kulki nummen alla, jonka takana maasto jälleen nousi. Tiellä venäläiset asemissa, maantien toisella puolella sekä maantien Muntijärven suunnassa. Aseistuksena niillä oli ainakin yksi konekivääri, joka asemastaan tulitti pitkin maantietä. Tämän lisäksi 3 tai 4 pikakivääriä kiväärimiesten tukemina. Puolen yön aikaan hakivat sairaankantajat linjojen väliin päivällä kuolettavasti haavoittuneena jääneen alikersantti Esko Virtasen ruumiin sieltä pois, parin muun miehen ollessa sairaankantajien varmistuksena. Venäläiset eivät partiota häirinneet. Aseistuksena niillä oli ainakin yksi konekivääri, joka asemastaan tulitti pitkin maantietä. Tämän lisäksi 3 tai 4 Komppanian ensimmäinen joukkue oli nyt tavallaan alistettu 2. ja 3. joukkueeseen, joten komppaniassa oli vain Kuukkalan ja Lampolan joukkue. Joukkueet vaihtoivat 2-3 kertaa vartiovuoroa yön aikana, Kuukkalan joukkueen ollessa aamuyön 4-6, jolloin Lampola oli määrätty aloittamaan hyökkäys tien suunnassa. Tämän tapainen oli rintama-asetelma, kun Lampola miehineen komppanian päällikkö luutnantti Hugo Niemeltä saaman käskyn mukaisesti valmistautui 6 alkavaksi määrättyyn rintamahyökkäykseen maantien suunnassa. Joukkue määrättiin lähtemään rintamahyökkäykseen, jonka tekemistavasta tehtiin mitään suunnitelmaa, eikä sen onnistumista edeltä käsin mitenkään varmistettu tykki- tai granaatinheitin tulella. Ainoa tuki joukkueelle oli 2 mäen päällä asemissa olevaa konekivääriä, joiden tulivoimalla tarkoitus pitää venäläiset asemissaan matalana ja toimintakyvyttöminä. Luojaa. Meidän konekiväärit, joiden piti painaa venäläiset asemiinsa matalaksi, eivät saaneet mitään aikaan. Joukkue yritti vielä eteenpäin maaston suojassa ja kovan ammunnan avulla, mutta asemissaan melko vapaasti toimia saaneet venäläiset saivat etenemisen pysähtymään.
Oli jo useita kaatunut tai haavoittunut, kun joukkue pakotettiin yhtä vaaralliseen perääntymiseen. Kaatuneiden jäädessä kentälle. Tien suunnalla pääsi sotamies Fahler jonkin verran muita pitemmälle, joutuen tien suuntaan ampuvan konekiväärin tuleen alle, jossa haavoittui jalkaansa. Fahler kaatui maassa olleeseen matalaan syvennykseen, jonka yli ja ympäri venäläisten konekiväri ampui. Hän ei haavoittunut erikoisen vaikeasti, mutta pois suojaa antavasta syvennyksestä uskaltanut enää yrittääkään. Vaikka tiedettiinkin Fahlerin jääneen haavoittuneena sinne, ei ollut mitään mahdollisuutta saada häntä sieltä pois. Kun Lampulan tekemä hyökkäys epäonnistui, määräsi Niemi toisen, eli Kuukkalan joukkueen, ja siinä olevat ensimmäisen joukkueen miehet, kello 7.30 tekemään uusi hyökkäys linjan oikeasta sivustasta. Käsky vei miehet totisiksi. Olihan kolmas joukkue juuri äsken tehnyt samanlaisen rintamahyökkäyksen ja menettänyt monta miestä pääsemättä eteenpäin. Sama tulos epäilemättä odotti nyt heitä. Joukkue valmistautui hyökkäykseen. Mukaan otettiin mahdollisimman paljon käsikranaatteja taskuihin ja varresta vyön alle pistettyinä. Kuten alussa kerroin, oli linjan oikea sivusta suunnilleen tien suuntainen ja siitä 70-80 metrin etäisyydellä. Ja että linjan edessä laski tasainen nummimainen maasto, ei kovin loivana, maantielle. Samoin laski maasto linjan takana, joskin loivempana, kuitenkin asemapaikkoihin pääsi ja sieltä pois konttaamalla hyvin. Komppanian linjan oikeanpuoleisella osalla oli niin kuin matalaa pataa muistuttava pyöreä syvennys, 10-15 metriä halkaisijaltaan. Ja siellä voi aivan vapaasti olla. Sinne pääsi myös takapäin täysin suojassa. Syvennyksen etureuna ulottui aivan linjaan asti. Niemi oli syvennyt hyökkäyksen ajan tämän notkelman pohjalla. Vaikka venäläiset meistä etuoikealla olevista asemistaan pitivät voimakasta tulta kaikkialle meidän linjaan, oli kuitenkin mainitun notkelman kohdalla ja siitä eturinteeseen pieni alue kuolleessa kulmassa, johon ne eivät voineet ampua. Ja tällä alueella oli kohtia, jossa voi turvallisesti olla polvillaankin. Tämä alue tulee myöhemmin näyttämään osaa tässä kertomuksessa. Kuukkalan joukkue oli ketjussa linjan oikean sivustan takana, valmiina lähtöön. Joukkueeseen alistetut ensimmäisen joukkueen miehet linjan pesäkkeissä, josta ne lähtevät perään heti, kun toinen joukkue on saavuttanut sovitun ensitavoitteen. Maantien korkeuden, jossa sitten niin kuin kootaan kaikki miehet samalle tasolle ja hyökkäystä jatketaan. Samoin kuin Lampolankaan tekemää hyökkäystä, ei myöskään tätä Kuukkalan alkavaa rintamahyökkäystä valmisteltu edeltäkäsin raskaammalla aseistuksella. Ainoastaan ne samat. Paimiolaisten kaksi konekivääriä pitäisi joukkueelle antaa tulitukea. Kello 7.30 lähti Kuukkalan joukkue ketjussa kiivaasti juosten hyökkäämään rinnettä alas
maantietä kohti. Venäläiset, jotka tukikohdassaan valmiina odottivat suomalaisten uutta hyökkäystä, avasivat heti voimakkaan tulen vastaan. Joukkuetta suojaavien, meidän konekiväärien saamatta mitään aikaan. Vaikka ensitavoitteeksi otettu maantie ollut kuin parinkymmenen sekunnin juoksumatkan päässä, pääsi sinne asti vain 5 miestä. Toisten alettua jo ennen vetäytymään pois venäläisten ylivoimaisen ja murhaavan tulen alta. Kerron ensin, mitä tapahtui ennen maantietä ja sen jälkeen maantielle asti päässeistä miehistä. Vaikka osa kerrottavista tapahtuikin samanaikaisesti hyökkäyksen alkupuolella. Kun joukkueen miehiä jo alkoi perääntymään takaisin eturinteestä, komensi Niemi, joka ei nähnyt notkelman pohjalta taistelualueelle, linjaan jääneitä ensimmäisen joukkueen miehiä. Eteenpäin, eteenpäin. Nämä eivät lähteneet, sillä he näkivät, miten toisille alkoi siellä käydä. Vain Arvolehtinen aikoi lähteä pikakivääriasemasta, jota venäläiset pitivät silmällä ja jota ne äsken ampuivat. Arvon vieressä ollut sai kädestä kiinni kieltäen. Nyt ei lähdetä minnekään. Eteenpäin, eteenpäin, kirosi ja karjui Nieminotkelman pohjalta. Muut eivät lähteneet, mutta Arvo lähti kiellosta huolimatta, vaikka näki toisten sieltä yrittävän päästä takaisin. Heti osui luoti hänen jalkaansa, joka pudotti miehen takaisin samaan paikkaan. Venäläisten kovan tulen alta alkoi eturinteestä päästä miehiä takaisin linjan taakse. Samoin siellä meno- tai paluumatkalla haavoittuneet, paitsi yksi jäi rinteen keskelle, joka tietämäni mukaan oli sotamies Martti Vesala. Hän oli joko mennyt shokkitilaan tai sitten haavoittumisesta menettänyt toimintakykynsä. Pitkän ajan hän siellä eli, mutta ei enää palannut. Kuten edellä kerroin, pääsi maantielle asti 5 miestä, joista yksi suoraan yli tien. Joukkueen hyökätessä rinnettä alas juoksivat Kuukkala ja Lempa lähes rinnakkain edempikaistan oikealla sivustalla. Puolivälissä rinnettä alkoi Kuukkala siirtymään vasemmalle, tullen kaistan keskivaiheille. Lempan ja Erkki Töylyn jatkaessa nyt rinnan suoraa tielle päin, jota pitkin oikealta noin 100 metrin päästä asemissa oleva venäläisten konekivääri ampui. Lempa ja Töyly löivät rinnakkain maihin ojattoman maantien etureunaan, Erkin ollessa Muntijärven puolella. Pitemmälle siinä ei aikaa ehtinyt kulua, kun jo luoti Töydyn selästä paidan repäisi poikki. Ja nyt minä lähden takaisin, sanoi Erkki ja lähti. Ei Lempa joukkueen varajohtajana voinut lähteä, vaan samassa hyppäsi ylös. Äkkiä yli tien ja tarkoituksenaan juosta tien takana olevan kumpareen yli,
Mutta keskellä kumparetta tarttui jalka risuun, heittäen lempan selälleen keskelle kumparetta 50-60 metriä venäläisten asemista. Samassa leikkasi lempan järki. Nyt on oltava liikkumatta. Venäläiset luulivat osuneensa häneen. Vähän Kuukkalan edellä juoksi Rengosta kotoisin ollut konepistoolimies Reino Seppälä. Hän pääsi muutaman askeleen suoraan yli maantien, ennen kuin luodit hänet tavoitti. Hän kaatui niistä sinne. Emme kuitenkaan tiedä, kuoliko hän näistä. Kuukkala ja sotamies Sakeus Välimäki Marttilasta juoksivat lähes rinnan tullessa maantielle, Kuukkalan ollessa pari askelta edellä. Siinä he molemmat haavoittuivat konekiväärin suihkusta ja kaatuivat tielle. Kuukkala vähän yli keskitien, Välimäki keskitielle. Hetkeä tätä aikaisemmin olivat Lempa ja Seppälä juosseet yli tien. Kyynärpäiden avulla alkoi Kuukkala heti laahata itseään tien reunaan, jonne venäläisten konekiväri tien pienen kaaron takia ei päässyt ampumaan ja oli siellä suojassa. Välimäki makasi keskitiellä, pääsemättä liikkumaan, mutta oli tajuissaan. Kauan hän kesti siinä. Taas tuli, kuului valitus, luotien osuessa hänen, kunnes ei enää kuulunut, mutta luoteja tuli paljon vielä. Lempa makasi selällään kumpareella liikkumatta ja ajatteli, miten on meneteltävä. Kuuli Olavin huutavan lääkintämiehiä. Näki joukkueen viimeisten miesten kohta pääsemän takaisin, joita venäläisten pikakivärit ja kivärit ampuivat. Mutta yhtään luotia ei tullut siihen, missä Lempa makasi. Konekiväri ampui jatkuvasti tien suuntaan, tasaisella rytmillä. Hyvin lyhyitä sarjoja ja lyhyitä väliaikoja. Pois täältä on päästävä ja pian, oli Lempan ajatuksena. Niin kauan, kun venäläisten pikakivärit ja kivärit tulittavat perääntyvää joukkuetta, ne eivät huomaa hänen olevan elossa. Mutta heti, kun kaikki joukkueen miehet ovat päässeet takaisin mäen taakse, ne näkevät tai epäilevät, ettei hän olekaan kuollut. Silloin on kaikki toivo mennyt. Tämän Lempa tiesi, ja pois pääsi mahdollisuuksia vain yksi. On päästävä juoksemaan venäläisten konekiväärin ampuman luotisuihkujen välistä maantien yli. Ja ehdittävä tien vartta juoksemalla tien takana olevan tukkikasan taakse, jonne matkaa ainakin 30 metriä, ennen kuin on kuollut venäläisten ampumana. Kylmä hiki otsalla, vilun värinä kulki pitkin selkää, Lempan odottaessa lähtövalmiiksi jännittyneenä, vähän pitempään väliä ikuisuudelta tuntuvaan konekiväärin ammuntaan. Sen jo vähän tauottua, sanoi Lempa itsekseen. Jumalaut, nyt on tarkan pelin aika, kun hyppäsi ylös ja lähti. Juoksi saman tien yli maantien, minkä vain jaloistaan irti sai, suoraan tukkikasan taakse. Konekiväri ampui, mutta myöhästyi, eikä kiväärienkään luodit osuneet.
Tukkikasan taakse, vuodelta suojaan päässyt, juoksusta hengästynyt, pelosta vapiseva lemba. Oli kädet ristissä, luojansa ylempää muistaen. Kuuli tänne Olavin vielä kerran huutavan lääkintämiehiä. Sitten Olavi alistui kohtaloonsa. Ei ole lääkintämiehiä enää täällä. Tukkikasan takana kävi lempa itsensä kanssa kovaa henkistä taistelua. Mitä tehdä? Tunsi syvän velvollisuuden tunteen auttaa lähimmäistään, joka kuolee siellä, ellei saa apua. Voimakkaana muistutti ja kehoitti lempaa toinen tunne. Ala ole niin hullu, että enää menet konekiväärin eteen, josta jo kaksi kertaa pääsit pois. Ei sinua siihen kukaan pakoita. Edestäsi lähtee matala notkelma, jota pitkin pääset täältä pois. Lähde heti. Etkö nähnyt välimäkeä aivan Olavin vieressä tiellä? Ruumisluodin reikiä täynnä. Seppälä siinä takana, et tiedä, onko hän kuollut jo. Kuolee kuitenkin kohta. Miten sinä sieltä voisit henkissä päästä pois? Lempa istui tukkikasaan nojaten, pääkäsien välissä. Sekainen ajatus koitti tehdä ratkaisua, joka yhä vaikeammaksi kävi. Tunsi kuinka sisäinen tunne edelleen kehoitti. Yritä hakea hänet sieltä pois. Voit onnistua. Ei ole muuta pelastusta jäljellä. Voi kulua pitkä aika ennen kuin komppania pääsee eteenpäin. Hän kuolee siellä sitä ennen. Sielun silmien eteen avautui näkyy talvisodasta. Kuinka juuri lomalta palannut komppanian päällikkö, uudet valkoiset turkit päällä, juoksi pelastamaan peräännyttäessä linjojen väliin haavoittuneena jäänyttä alikersanttia, kun muut eivät enää menneet. Sinne he molemmat kuitenkin jäivät. Katkera taistelu kahden vaihtoehdon välillä jatkui. Jätänkö Olavin sinne ja lähden itse täältä? Ajatus kulki ne vaarat, joissa kuolo kylmä jo oli vaaninut. Mennäkö vielä sinne, josta paluuta ei tiedä? Pelon ja epätoivon vallassa anoi lempaa apua taivaan herralta ylemmältä. Voimaa voittaa vastukset. Suojaa vaaraan suureen, jonne tunne velvollisuuden kehoitti. Ajatus alkoi selvittämään, miten on meneteltävä. Ajatteli vielä kerran tilanteen, miten tulee toimia, eikä enää veljennyt. Riisui manttelin päältään, pisti sen tukkikasan alle. Samoin kiväärin ja käsikranaatit. Otti pistoolin kotelosta, pani sen remmistä kaulaansa ja piipun vyön alle. Siltä varalta, jos tarvitsee. Meni sitten tukkikasan Suomen puoleiseen päähän, josta näki Olavin. Tien toisella reunalla, tukkikasan toisen pään lähellä. Lempa sai täältä huudettua Olaville. Yritä vetää itsesi tähän minun kohdalle. Minä hyppään tielle ja vedän sinut yli, mutta pysyt tien sillä reunalla. Olavi sai kyynärpäiden avulla laahattua itsensä tien reunaa pitkin lempan kohdalle. Käänny selälle ja ole valmiina. Minä vedän kädestä, käski lempa.
Venäläiset tiesivät meidän Fahlerin jääneen hyökkäyksessä sinne poteroon. Samoin epäilivät tukkikasan takana olevan suomalaisia. Näkivät hänen lempan juoksevankin sinne. Siksi ne jatkuvasti ampuivat siihen suuntaan, kimmokkeiden viheltäessä tien pinnasta. Olavi makasi selällään, käsi pystyssä tien toisella reunalla. Lempa lähtö valmiina toisella, tukkikasaan päässä. Odotti ja odotti vähän pitempää väliä venäläisten tasarytmiseen ammuntaan. Loppuu niiden patruunavyö ja ennen kuin uusi vyö on paikalla, ehdin, oli suunnitelmana. Sitten vaikutti, kuin sarjan väli tulisi pidemmäksi. Nyt voi olla tuuria. Samassa lempa oli tiellä, nopeasti yli. Nappasi Olavin kädestä kiinni ja samaa vauhtia takaisin, vetäen siitä laahaamalla Olavin yli tien tukkikasaan taakse. Hetkeä ennen, kuin venäläisten konekiväärissä oli uusi vyö paikalla. Tukkikasan takaa lähti Muntijärven suuntaan rinnettä viistoon ylöspäin vähän alavampaa maastoa, jota pitkin ryömimällä noin 50 metriä pääsi rinteen keskivaiheille, jossa jo oli kuollutta kulmaa. Muuta poispääsymahdollisuutta sieltä ei ollut. Sitten lähdettiin. Olavi makasi selällään, lempa vieressä vatsallaan. Oikea käsi Olavin kainalon ympärillä, vasen käsi suoraan eteenpäin. Näin lähti lempa hinaamaan mäenrinteen kapeaa notkelmaa vinottain ylöspäin. Vasemmalla kädellä vetäen sammalista tai mistä kiinni sai ja saappaan kärjille maasta työntämällä itseään. Venäläisten saattaessa pikakiväärillä. Parikymmentä metriä oli onnellisesti päästy eteenpäin, ennen kuin luoti lävisti lempan karttalaukun. Nyt oli talvella kaadetun kuusen latva poikittain edessä. Kiertämään sitä ei päässyt. Lempa tunki itsensä selälleen latvan alle ja heitti sen ylitseen taaksepäin pois. Jatkettiin hidasta hinaamista 20-30 senttiä ponnistus kerralta. Jälleen latva poikittain edessä. Tästä selvittiin, niin kuin ensimmäisestäkin. Hitaasti matka jatkui. Nyt nousi lempan takaamus liian korkealle. Heti vihelsi luoti takataskussa olleen muistikirjan lävitse. Olavi, joka koko ajan on ollut toivehikas, alkoi tulla toivottomaksi. Kuule Alpo, me emme päästä täältä enää koskaan pois. Lempa lohdutti ja rohkaisi, sillä hänellä oli sellainen tunne, että päästään. Taas oli latva poikittain edessä, jonka päällä toinen ristissä. Ei päässyt alta eikä kiertämäänkään, mutta suojaa oli niin paljon, että matalana pysyen pääsi yli. Lempa sai Olavin hartiat latvan päälle, meni sitten itse yli ja sai kyljellään maaten, jalat puuta vasten tukien, takin olkapäästä vedettyä Olavi yli. Älä enää vaan toista kertaa vedä latvan yli, pyyli Olavi, jonka katkennut jalka siinä koski kovin. Oli lähellä rinteeseen jäänyt Martti Vesala. Eli vielä, tuskissaan vaikeroi,
auttaa ei voitu. Jälleen latva poikittain. Voima ei enää riittänyt sen pois heittämiseen. Oli vaikea päästä latvan alta, muuta tietä kun ei ollut. Vielä joitakin metrejä eteenpäin, silloin on alue, jossa jo pääsee konttaamaan. Koko poistuloa matkalla ei Olavi yhtään kertaa valittanut, vaikka reidestä katkenut jalka ja sen ulospäin kääntynyt jalkaterä ryhdyttömästi laahasi epätasaisessa maastossa. Varmasti kovin koski. Vain muutaman kerran pyysi, levätään vähän. Mäenpäältä joukkueen hyökkäykseen lähtökohdasta vasemmalle näki pari miestä Lempan toiminnan rinteessä ja luultavasti näiden miesten toimesta lähetettiin konekiväärikomppaniasta Naskarla niminen mies vastaan viemään paareja sinne. Naskarla makasi paareineen kuolleella alueella Lempan saatua Olavi tähän samaan alueeseen. Lempa huusi parinkymmenen metrin päässä olevalle Naskarlalle. Tuo paarit tänne. Ei sinne uskalla tulla, kuolee siellä, oli vastaus. Hengästynyt ja väsynyt Lempa pyysi useita kertoja Naskarlaa tuomaan paarit sinne. Ja sanoi hänen pääsevän tulemaan täysin suojassa. Kunhan vain pysyy matalana. Lopulta Naskarla toi paarit. Paarit käännettiin ylös alaisin, että ne olisivat matalammat, ja Olavi vedettiin niille. Nyt sujui kulku jo paljon paremmin, kummankin miehen ollessa paarien sivuilla vetämässä. Lähempää linjaa tuli Hannes Salonen vielä kolmanneksi. Maastokuvauksessa sanoin linjan takana olevan notkelman ja sen kohdassa linjassa kuollutta kohtaa. Tästä kohdasta paarin vetäjät tulivat linjan läpi tuoden paarit notkelman keskelle, jossa Niemi oli polvillaan. Musta sadetakki päällä. Tuli heti kova sanominen Niemelle siitä, mitä oli tapahtunut. Älä kaikkia Tarvasjoen miehiä tapa, huusi Olavi. Sinä saatana tapa koko komppanian, jatkoi vihasta säkeenäivä Lempa Niemelle. Eks sinä jumalaut nähnyt, mihin kolmannen joukkueen jo ajoit? Suoraan rintama hyökkäykseen, ilman minkäänlaista tykistön valmistelua. Makaat itse kaukana tilanteesta, jossakin kuopassa, vaikka pitäisi olla komppaniansa mukana. Mutta karjut miehet menemään päin kuolemaa kuin perkele. Olavi yritti jo Lempaa tyynyttää. Ilmeisen pelkäävä Niemi koitti selittää, että hän saa käskyt ylempää. Mutta komppanian päällikön vallassa ja harkinnassa on, millä tavalla käskyt toimeenpanee. Sinä saatana et tiedä tilanteestakaan mitään, jatkoi Lempa vielä. Vähän ennen, kuin kuukkala saatiin tähän notkelmaan, käski Niemi Venne Pelttarin mennä viemään pataljonan komentajalle tietoa, että hyökkäys oli epäonnistunut. Komentaja lähetti luutnantti Leppäsen viemään Niemelle käskyn, jonka mukaan on tehtävä uusi hyökkäys ja vallattava venäläisten tukikohta. Kuukkala oli jo viety pois Leppäsen saavuttua Niemen luokse. Ja sanoi asiansa tälle, johon Niemi vastasi,
Ei tule mitään. Ei tule mitään. Olen sanonut komentajan käskyn, jatkoi Leppänen. Olette puhuneet, vastasi Niemi. Leppänen lähti pois. Tarvasion komppanian reservinä oli Kosken komppaniasta kersantti Siikarlan joukkue, joka oleskeli meidän takana mäen rinteessä. Kersantti Siikarlan ollessa Notkelman lähettyvillä, jossa äskeinen sanominen oli, hän kuuli sen. Vähän sen jälkeen, kun Leppänen oli lähtenyt takaisin pataljoonaan, huusi Niemi Siikarlan luokseen ja antoi tälle käskyn tehdä tästä uusi hyökkäys suoraan tielle 10 minuutin kuluttua. Kysyi sitten Siikarlalta, onkos hänen miehillään jotain virkaa kans? Onks niillä edes panoksia? Siikarla vastasi, että hänen mielestään panokset pitäisi saada sieltä, missä ollaan, ja lähti pois. Mutta palasi heti takaisin ja kysyi Niemeltä, saako hän mennä pataljonan komentajan puheille. Niemi kielsi, sillä hyökkäys alkaa 10 minuutin kuluttua. Siikala kysyi toisen kerran ja lisäsi, että hän menee, vaikkei saisikaan lupaa. Johon Niemi sanoi, menkää, mutta ajoissa paikalla. Siikala tuli takaisin komentajalta sama paperilappu kädessä, jonka antoi Niemelle. Niemi luki sen ja huusi Lampolan. Antoi paperin tälle sanoen, kuitatkaa myös, se on virallinen paperi. Mitä asiaa siinä oli, sitä en tiedä, mutta luultavasti komentaja vapautti Niemen tehtävästään, sillä Siikarlan joukkueelle Niemen antama hyökkäyskäskykin peruntui. Lampola luki paperin, kirjoitti siihen jotain ja antoi takaisin Niemelle, joka pisti sen taskuunsa. Sitten Lampola tiedusteli, kuka tietää, missä komentaja on. Venne Pelttari tiesi ja lähti Lampolan mukaan. Pataljonan komentopaikalla suunniteltiin hyökkäystä, joka lyhyesti. Komentaja käski Lampolan ottaa Tarvasjoen komppanian ja yrittää täältä kautta vielä. Lampolan mielestä ei kannata täältä kautta yrittää. Komentaja kysyi, miten teidän mielestänne? Lampola, vasemmalta kiertäen selustaan. Komentaja, saatte mennä, mistä parhaaksi katsotte. Sitten Lampola kysyi, saako hän ottaa Kosken komppanian, sillä Tarvasion komppania on jo tehnyt tänään 2 hyökkäystä ja kärsinyt suuret menetykset, eikä Kosken komppania ole vielä ollut taistelussa, johon komentaja suostui. Lampola alkoi järjestämään saamaansa tehtävää. Tarvasion komppania jäi tänne asemiin ilman päällikköä, sillä Niemi ei puuttunut komppanian asioihin, vaan oleskeli lähettiensä kanssa mäen takana järven puolella. Kosken komppaniasta Lampola otti ainakin Vänrikki Kesälän ja kersantti Siikarlan joukkueet. Lisäksi tulen johtuen ja lähti vasemmalta kiertämään venäläisten selustaan. Puolen päivän seuduilla havaittiin meidän linjasta sen oikealta sivustalta parin miehen hiiviskelevän maantien takana tukkikasaan lähellä. Oltiin epävarmoja, ketä ne ovat, eikä uskallettu ampua niitä.
Koko keskipäivän linjalla oli rauhallista. Tuskin laukaustakaan ammuttiin meidän puolelta. Venäläiset puolestaan antoivat pari kolme lyhyttä keskitystä asemiemme taakse. Nämä eivät meille tuottaneet tappioita. Kello 13.55 loppui rauhallisuus. Silloin meidän puolelta alkoi 5 minuuttia kestänyt keskitys venäläisten asemiin, jota keskitystä seurasi Lampolan hyökkäys tukikohtaa vastaan vasemmalta takaan. Kello 15 mennessä oli tämä viimeinen matalahko Nummen törmä sitkeästi puolustavilta venäläisiltä vallattu, joka valtaus Kosken komppanialle maksoi lähes 10 miehen menetyksen. 4 vuorokautta kestäneet komppaniamme taistelut Vuohtijärvellä olivat päättyneet. Komppania haravoi taistelupaikan välimaaston, jolloin aamuisessa hyökkäyksessä linjojen väliin jäänyt Fahler saatiin hyväkuntoisena pois, jouduttuaan olemaan haavoittuneena siellä 9 tuntia. Selvisi myös keskipäivällä tukkikasan lähellä havaittujen miesten olleen venäläisiä, jotka olivat evakoimassa siellä, vieden muun muassa hyökkäyksessä sinne jääneeltä, sotamies Seppälältä, konepistoolin. Mutta selvittämättä jäi, kuka oli konepistoolilla läheltä ampunut vuorin hänen otsaansa. Kuukkala jäi haavoittuneena tielle, muutaman askeleen Seppälästä. Miten hän olisi pysynyt elävänä siellä 7,5 tunnin ajan, joka kului ennen kuin alue vallattiin, ellei Lempa olisi häntä pelastanut. Kello 16 ajoilla tuli Niemestä jälleen päällikkö. Samoihin aikoihin alkoi myös komppanian eteneminen haravoimalla maastoa tien sivustoilta. Kilometrin edettyään oli tien oikealla puolella valtavan iso maanpäällinen bunkkeri tasaisessa harvahkossa mäntymetsikössä, joka lyhyen taistelun jälkeen vallattiin. Komppanian edettyä pari kilometriä saavutti se tavoitteensa. 4 kilometriä pitkän, mutta menosuunnassa kapeahkon, avonaisen suon reunan, jonka yli maantie jatkui. Venäläiset olivat asemissa suolla kaartuvan tien takana ja maantien ylittävässä suuressa suosaarekkeessa. Komppania jäi asemiin jonkin matkaa suon reunasta hyvin suuria mäntyjä kasvaman matalahkon rinteen päälle. Oli niin kirkas kuutamo kuin olla voi, kun kello 20 alkoi tykistön ja tien suunnalle tuotujen suorasuuntatykkien keskitys venäläisten suolla oleviin asemiin, jota seurasi Kosken komppanian hyökkäys. Koskelaiset eivät päässeet paljon suon reunaa pidemmälle, kun jo oli haettava suojaa, mistä lähempää sai. Venäläisten tuli oli kirkkaassa kuutamossa kovaa, eikä Kosken komppania voinut enää yrittääkään eteenpäin. Mutta ei se myöskään meinannut päästä sieltä pois. Apua pyydettiin Tarvasjoen komppanialta, joka ei kuitenkaan voinut antaa, sillä maasto oli sellainen. Kovalla tykistön ampumalla tuella pääsivät koskelaiset viimein vetääntymään suolta.
Puolen yön aikaan otti Kosken komppania linjan ja Tarvasian komppania pääsi yöksi pois. Leiriintyen telttoihin välittömästi linjan taakse. Komppanialle raskas päivä on päättymässä. Kahdessa aamulla tehdyssä hyökkäyksessä menetti komppaniamme kaatuneina. Alikersantti Arttu Hemming ja sotamiehet Reino Seppälä, Sakeus Välimäki, Toivo Säteri, Sven Hankomäki, Martti Vesala ja Gustav Aloveus sekä haavoittuivat Vänrikki Olavi Kuukkala, ylikersantti Juho Viskari, alikersantti Asser Matson ja sotamiehet Alf Viktor Manninen, Stig Magnus Fahler, Kalle Ylhäisi, Risto Mattila, Leo Hentunen, Martti Isotalo, Eenok Mustonen, Arvo Lehtinen ja Richard Valkonen. Ollen komppanian menetykset kaikkiaan 19 miestä.